Mä oon Salosen Saija ja mä oon SOSPED-säätiöltä ja sen lisäksi mä opiskelen Tampereen yliopistolla. Ja mun aiheena on, että miksi aikuisten inklusiivista mediakasvatusta tarvitaan. Mä lyhyesti kerron itsestäni, eli mä teen tuottajan hommia Mieletöntä valoa mediatoiminnassa ja sitten teen väitöstutkimusta Tampereen yliopistolla. Mun aiheena on haavoittuvassa asemassa olevien nuorten aikuisten tekoälylukutaitojen vahvistaminen mediatoiminnallisen mediakasvatuksen keinoin. Ja mä oon ollut mediakasvatuksen kentällä noin vuodesta 2002, mutta hyvin erilaisissa rooleissa sitten ja erilaisissa työympäristöissä myös. Mutta tuossa mun esittelyssä nettisivuilla oli, että tämmöinen väittämä, suomalainen aikuisväestö on hyvin moninainen ja sitten myös mediataidot poikkeaa toisistaan. Inklusiivisella mediakasvatuksella pyritään tavoittamaan niitä ihmisiä, jotka jää koulutus- ja työelämän katvealueille tai heillä on muita haasteita osallistua mediavälitteisesti. Ja aikuisten mediataitoja voidaan tukea moninaisissa ympäristöissä erilaisin menetelmin. Aikuisten mediakasvatuksen tarpeita käydään läpi niin yksilön, yhteiskunnan ja mediakasvattajien näkökulmista tässä esityksessä jonkun verran. Mä jotenkin ajattelin, että ne myös kietoutuu yhteen koko aika. Ja tämmöinen väittämä, että medialukutaito ei ole vain nuorten taito, vaan aikuiset tarvitsevat sitä yhtä lailla. No mä aloitan täältä hallitusohjelmasta. Ja kollasin läpi tällainen laiskan tavalla ja katsoin, että löytyykö mediakasvatussanaa sieltä koko hallitusohjelmasta tai medialukutaitoa. Ja löysin tällaisen kohdan. Hyvin vähän siis aiheesta puhuttiin suoraan. Opettajien valmiuksia kasvattaa oppilaita kriittisen medialukutaitoon sekä tietoisuuteen kyberriskeistä vahvistetaan laajan yhteiskunnallisen resilienssin lujittamiseksi. Ja siellä puhutaan siis kyber- ja informaatioturvallisuusosaamisesta. Ja se nähdään tärkeäksi, että digitalisaatio ja tekoälyn hyödyntäminen, sitä edistetään yhteiskunnallisesti, mutta sitten on aika vähän ehkä niitä toimenpiteitä, millä me otetaan koko aikuisväestön mukaan. Että tässä on vaikka opettajien valmiuksia lisätään, mutta ne opettajat opettaa monesti lapsia tai nuoria tai jossain alan oppilaitoksessa, mutta entä sitten ne aikuiset, jotka on jo kasvaneet tästä ulos. Et mä ajattelen sillain, että me ollaan samanlaisen murroksen äärellä nyt kuin 90-luvun lopulla tai 2000-luvun alussa, kun tämä digitalisaatio niin kuin varsinaisesti tai digitalisoituminen lähti vauhtiin. Ja me ollaan edelleen, niin kuin, että tässä on 25-30 vuotta menty tätä digitalisoitumista. Ja me edelleen niin kuin puhutaan rakenteista ja infran kuntoon saamisesta ja muusta, niin se tarkoittaa sitä, että tämä seuraavakin askel, tämmöinen tekoälyjen ja muiden appien tuleminen, niin kuin kestää pitkään. Ja se vaatii koko yhteiskunnan mukaan ottamisen niin kuin kaikilla tavoillaan tai tahoillaan. Ja täällä on sitten tämmöisiä arjen mediademokratian haasteita. Ne on tämmöisiä, mitä on sitten yhteiskunnallisesti tunnistettu. Ja me kaikki varmaan tiedetään, mistä puhutaan, kun puhutaan mediakuplista tai polarisaatiosta. Siitä, kun ihmiset ei kohtaa toisiaan verkossa, ne ei kohtaa toisiaan yhteisöinä, yhteiskunnassa. Me eriydytään, tietokin vielä pirstoutuu. Kuka löytää minkäkin tiedon äärelle, mitä kenenkin algoritmit suosittelee näkyville. Ihmisten osallisuus ja taidot osallistua on hyvin erilaisia. Osa on todella vankoilla valmiuksilla osallistumassa yhteiskuntaan ja he pystyvät ja pärjää. Ja sitten puhutaan tämmöistä digiosallisuudesta, joka voi olla hyvinkin heikkoa. Tai mediaosallisuus, että pystyisi osallistumaan mediavälitteiseen keskusteluun, kommunikaatioon, vuorovaikutukseen. Medialukutaito, ihan että itsessään niin kuin perinteinen käsite, että mikä pitää sisällään tämmöisen kriittisen lukutaidon, sitä, että osaa niin kuin arvioida esimerkiksi tekstin luotettavuutta tai kuvien luotettavuutta. Monilukutaitoa, että pystyy erilaisia mediamuotoja lukemaan, siirtämään myös ne oppimansa taidot muihin ympäristöihin, hyödyntämään niitä.
Ja sitten mä nyt laitoin tämmöisen teknologiakohtaisen lukutaidon tähän, eli pystyy just eri välineitä ja eri käyttöympäristöjä myös käyttämään. Sitten meillä on semmoinen rakenteellinen haaste on nämä vinoumat mediassa. Ihan perinteisen median kohdalla voidaan puhua representaatioista, eli ketkä näkyy, minkälaiset asiat nousee esille, kenen ääntä kuullaan mediassa. Sitten meillä on tullut nyt tässä kovaa vauhtia nämä algoritmipohjaiset alustat, joissa sitten suositellaan ja näkyy, ja ihmisille just muodostuu omia algoritmeja, niin kuin se haistelee se softa, että miten minä käytän sitä, ja sitten se tarjoaa mulle sellaista. Tavallaan vähän niin kuin työntää mua sinne vinoon jo. Ja sitten myös ne kielimallit, miten ne koulutetaan, ne tekoälypohjaiset, mitä nyt on paljon ruvettu käyttämään, niin niiden sisällä on myös sitten tämmöisiä erilaisia vinoumia, joita pitäisi jotenkin pystyä tunnistamaan. Koska ne datasetit, millä ne on koulutettu, niin on ihan yhtä lailla vinoutuneita kuin meidän ihmisten ajattelu, etenkin tämmöisissä niin kuin yhteiskunnallisissa ja kulttuurisissa kysymyksissä. Ja sitten niin kuin median kieli on hyvin erilaista, että jos mä ajattelen vaikka esimerkiksi nyt vaikka tämmöinen taiteilijuus, niin jos niin kuin annetaan se kaikki maailman taide tekoälylle, niin siellä ei esimerkiksi kauheasti ne on naisia tai seksuaalivähemmistöjä niin kuin taiteilijoina. Että se on aika tuore ilmiö ja se tavallaan pitkä taidehistoria on, niin kuin vinouttaa sitä myös, että sitä niin kuin tulevaa kerrontaa. Ja sitten ihan tämmöinen tiedon totuudenmukaisuus, että on myös ihan niin kuin ilkiöintiä, että levitetään tahallista misinformaatiota, disinformaatiota eli tämmöistä niin kuin väärää tai vinoutunutta tietoa, ei kerrota kaikkea. Ja sitten malinformaatio niin voisi olla sitten semmoista, että käytetään tavallaan ihan faktaa, mutta sitten käytetään sitä niin kuin omiin tarkoitusperiin. Niin ihmiset myös, ja siis väitän myös, että ihmiset tekevät sitä tahattomasti, ei ne niin kuin kaikki ilkiöi, mutta sitä tapahtuu. Ja sen tunnistaminen ja sitten myös sillä meihin vaikuttaminen, että me ollaan kaikki aika yksilöllisesti toimimassa noiden äärellä. No, mitä medialukutaito sitten on? Niin tämä on, nyt en muista nettisivua, mutta se on Kavin hallinnoiman tämmöinen hyvin napakka paketti, että medialukutaito on taitoa tulkita ja arvioida, taitoa tuottaa sisältöjä ja mediasisältöjä ja taitoa toimia mediaympäristöissä. Niin tähän pitää sitten sisällään just ne kaikki eri teknologiat ja alustat ja kaiken mahdollisen muun. Ja no, miksi aikuisten inklusiivinen mediakasvatus on sitten tärkeää? Niin se on nimenomaan siksi, että me tarvitaan käytäntöjä, jotka huomioivat erilaiset lähtökohdat, tarpeet ja osallistumisen mahdollisuudet aikuisilla. Tavoitteena on varmistaa, että kaikki aikuiset taustasta, koulutustasosta, teknologiataidosta tai sosioekonomisesta asemasta riippumatta voi kehittää niitä medialukutaitojaan ja osallistua yhteiskuntaan ja hyödyntää digitaalisia palveluja yhdenvertaisesti. Ja mä tein tämmöisen luokittelun, tästä voidaan olla varmasti montaa mieltä, mutta tämä on yksi tapa miettiä tätä, eli aikuisten inklusiivisen mediakasvatuksen tavoitteita ja käytäntöjä, niin olisi tämä yhdenvertaisuus ja moninaisuus. Eli just tunnistetaan se, että meillä on erilaisia aikuisia, jotka ovat tulleet erilaisista lähtökohdista, heillä on erilaisia kognitioita, elämäntilanteita ja kaikilla pitäisi olla oikeus saada sitä tukea ja apua siihen omaan mediasta oppimiseen. Ja se tarkoittaa sitä, että palveluiden pitäisi olla kohderyhmille räätälöityjä. Pitäisi olla monenlaista palvelua. Pitäisi olla koulutuksia, infopaketteja, työpajoja, kohtaamista. Kaikki mahdolliset työmuodot tässä voidaan ottaa niin kuin haltuun. Sitten sen pitäisi olla osallistavaa ja saavutettavaa. Ja myös niin kuin esteettömyys huomioida, riippumatta iästä, kielitaidosta, koulutustaustasta, vammaisuudesta. Ja ottaa huomioon kaikki median muodot myös, teksti, kuva, ääni, video, data, tekoälyn tuottama info. Ja niiden digipalveluiden pitäisi olla helppokäyttöisiä, niiden pitäisi olla selkokielisiä materiaaleja ja monimuotoiset oppimistavat tukea ihan kaikkien oppimista ja niin kuin selkeämpää ymmärtämistä palveluista esimerkiksi.
Mm. No, kriittinen ajattelu ja tiedonhallinta. Mitä me tuetaan, mihin suuntaan me halutaan työntää mediakasvatusta, niin me aikuiset kohdataan ihan valtava määrä tietoa ja me tarvitaan niin kuin päivittäin ja me tarvitaan valtavasti sitä niin kuin kriittistä medialukutaitoa sen suodattamiseen ja käsittelyyn. Ja tekoäly ja sitten nämä suosittelualgoritmit haastaa ihan koko yhteiskuntaa. Ja keskeisiä taitoja on esimerkiksi sen sisällön kriittinen arviointi ja sitten ne faktan tarkistuksen työkalut esimerkiksi, että mistä lähtee katsomaan, että onko tämä esitys faktaa. Ja mahdollistetaan ja tuetaan kriittistä lukutaitoa, monilukutaitoa, eli sitä, että se on myös käytettävissä eri välineissä, mutta myös niin kuin, sovellettavissa eri ympäristöissä. Ja sitten tänä aamuna aamu-tv:ssä on tämmöinen musta ihana sana feedin lukutaito. Eli tämmöinen algoritmilukutaito, että tunnistaisi sen, että mitä se minun someni minulle tarjoaa, miten minä kuplaannun. Ja sitten nämä tekoälylukutaidot, että vielä sit sieltä pitäisi tunnistaa ne vinoumat, ja ne liittyy näihin algoritmeihin paljon myös. Teknologinen ja digitaalinen tasa-arvo on myös yksi tavoite. Eli ettei kukaan aikuisista jäisi syrjään puutteellisten digitaitojen ja laitteiden puutteen vuoksi. Ja sen takia sitä digitukea, koulutusta ja resursseja pitäisi olla saavutettavissa ihan koko maan, ja niiden pitäisi niin kuin, tukea kaikkeen sitä yhdenvertaista osallistumista. Ja vielä sitten tämmöinen demokratia ja aktiivinen kansalaisuus. Eli ideana on, että kaikilla kansalaisilla olisi yhtäläiset mahdollisuudet hyödyntää media- ja digitaalisia resursseja, että ne voisivat osallistua siihen arjen demokraattisiin käytäntöihin niin kuin mediavälitteisesti. He pystyisivät ilmaisemaan itseään, he pystyisivät niin kuin kriittisesti tarkastelemaan, valitsemaan, mihin haluaa osallistua. Ja tämmöinen aktiivinen kansalaisuus olisi niin kuin myös tavoitteena. Ja että ihmiset pystyisivät myös niin kuin osallistumaan siihen yhteiskunnalliseen päätöksentekoon ja keskusteluun. Ja välillä se voi tarkoittaa sitä, että tarvitaan niin kuin turvallisempia tiloja sitä varten tai tämmöisiä niin kuin esimerkiksi avoimia kuratoituja julkaisualustoja, että me kaikki ei päästä valtamediaan, meillä voisi olla kansalaismediatyyppisiä, mutta sitten semmoisia, jotka ovat journalistisesti kestäviä esimerkiksi. Erilaisia alustoja kuulemiseen, osallistumiseen, olisi syytä olla toki lisää myös ohjausta ja tukea näihin. Ja sitten se, että miten me toimitaan niillä alustoilla tai niin kuin tuetaan ihmisiä osallistumaan, niin nämä empaattiset dialogiset ohjauskäytännöt, mutta myös vuorovaikutuskäytännöt ihan siellä omassa arjen mediatoiminnassa tai vapaa-ajalla, että oltaisiin toisillemme sillain lempeitä ja pyrittäisiin siihen kuuntelemiseen. Ja tässä nyt taisi olla tämä mun esitys ja lähteitä ja jotain vinkkejäkin, mutta kiitoksia.